Ruaste, Hervanta, Peyton Place. Tää on tuttu paikka meille jo vuosien takaa. Täällä ei hirveesti muita punkkareita. Mitä helvettiä? Mitä sä sinä ihmettelet? Mähän hengaan Hervannassa joka päivä. Älä nyt saatana. Filmaatko täällä jotain? Eh? Siis siis tämähän on mun kantapaikka. Mä oon ottanut niin monet kännit täällä Peyton Placeissa. Ei oo ennen nähty. Mutta mulla on ärjäkin tarttunut.